Peräkkäiset vuodet ovat suhteessa toisiinsa, kuten huone ja siihen juuri kannettu huonekalu. Ilta ja aamu käyvät saman kynnyksen ylitse. Me sanomme sitä elämäksi, se lienee luonnos. Opimme kulkemaan eteenpäin korjaamalla itseämme. Sanomme, näin ajattelin eilen, mutta tänään näen toisin. Emme etsi varmuutta, vaan virheitä, joihin voimme tarttua kuin kaiteeseen liukkaassa portaikossa. Se, mikä kestää epäilyn, ansaitsee hetken lisäaikaa. Se, mikä särkyy, opettaa meille jotain särkyvyydestä. On asioita, jotka pysyvät totena, vaikka emme osaa näyttää niitä todeksi. Ne elävät meissä kuin lukitut huoneet talossa, jonka piirustukset ovat epäselvät. Tiedämme, että huone on olemassa, koska sen ovi vie tilaa käytävästä, mutta emme saa sitä auki millään avaimella, jonka tunnemme. Joku kutsuu sitä puutteeksi, joku toinen sanoo sen olevan armoa. Elämän mysteeri ei ole ratkaisu, vaan raja. Se on kuin horisontti, joka pakenee askel askeleelta, mutta tekee maisemasta maiseman. Ilman sitä kaikki olisi vain tasaista pintaa, jota ei tarvitsisi katsoa kahdesti. Mysteeri pakottaa pysähtymään, kysymään, entä jos minä olen väärässä? Uusi vuosi kuljettaa mukanaan lupauksia kuin taskun pohjalle jääneitä kolikoita. Niiden arvo ei ole suuri, mutta liikkeessä ääni on tunnistettava. Lupaan olla parempi, moni sanoo. Parempi mille? Kenelle? Ehkä parempi tarkoittaa vain valmiutta muuttaa mieltään, kun todellisuus koputtaa jälleen kerran. Aika ei kulje suoraan, se kiertyy takaisin itseensä, tekee silmukoita ja solmuja. Lapsuuden lause ilmestyy aikuisen suuhun, vieraan sanomana tai kirjoittamana. Vanha pelko palaa uutena huolena eri vaatteissa. Kaikki liittyy kaikkeen, mutta ei selitys sillä. Yhteys ei ole vastaus, vaan muistutus siitä, että olemme verkossa, emme pisteessä. Toisinaan totuus käyttäytyy huonosti. Se ei tottele sääntöjä, joita olemme laatineet. Se sanoo olevansa totta, mutta kieltäytyy todistamasta sitä niillä välineillä, joita pidämme kunnollisina. Silloin meillä on valinta. Joko hylätä totuus tai laajentaa käsitystämme välineistä. Liian usein lykkäämme päätöstä huomiseen. Vuoden alussa huominen tuntuu pitkältä ja anteliaalta. Se sallii erehdyksen. Se antaa luvan keskeneräisyydelle. Ehkä viisaus ei olekaan tietämistä, vaan suostumista siihen, että kaikki järjestelmät ovat hieman vajaita ja juuri siksi eläviä. Kun ilta laskeutuu ensimmäisen päivän ylle, valo ei sammu, se vaihtaa paikkaa kuten ennenkin. Ikkunassa heijastuvat kasvot, jotka katsovat itseään ja kysyvät hiljaa, kuka tässä katsoo ja ketä. Vastaus jää auki ja hyvä niin. Uusi vuosi alkaa, ei vastauksella, vaan kysymyksellä, joka on kestänyt jo pitkään ja kestää vastedeskin.